jatketaan taas tätä stökkisarjaa. Mikä säikähtäkö, minä en aio toistaan viime kerralla puhumaan, niin vaan mulla on vain ilo vetää tämä ilta. Ja meillä on kaksi puhujaa täällä tänään, Sirpa Kähkönen ja Hannu-Pekka Björkman. Ja vanhan tavan mukaan edetään sillä lailla, kuuntelemme ensin Sirpa Kähkösen esityksen, sitten Hannu-Pekka Björkmanin ja sen jälkeen sitten yleisöllä tilaisuus tehdä kysymyksiä kummallekin. Ensimmäinen puhuja me tänään, ja sanon vielä, että Sirpa Kähkönen ja Hannu-Pekka Björkman ovat samana iltana esiintymässä, että silloin kun me aikanaan tätä venäläisen kirjallisuuden seurassa ja tuolla venäjän kirjallisuuden oppiaineesta tätä sarjaa suunnittelimme ja miettimme näitä puhujia ja erilaisia ihmisiä kysyimme, niin Hannu-Pekka Björkmanilla ja Sirpa Kähkösellä aiheet osuivat niin lähelle toisiaan, että he olivat itsestäänselvä tämmöinen pari, joita muita sitten mietittiin erilaisilla muilla argumenteilla, koska kummatkin halusivat puhua nimenomaan tästä joskin tarkoitusajasta tai laajemmin sitten siihen liittyvistä kysymyksistä. Molemmat tämän illan puhujat ovat omalla alallaan niin tunnettuja, että he eivät pitkiä esittelyjä kaipaa. Sirpa Kähkönen on tunnettu kirjailija, jonka ensimmäiset teokset nuorten romaanit ilmestyivät 90-luvun alussa. Sen jälkeen hän on kirjoittanut useita romaaneja, joista tunnetuimpia voi nimittäin toisin Savonia sarjaksi, joka on saavuttanut suuren suosion yleisön parissa ja myöskin saanut valtavan hyvät arvostelut. Hänen viimeisin teoksinsa, tämän syksyn teos Graniittimies, liittyy nyt sitten suoraan Venäjäänkin, koska se tapahtuu keskeisesti Pietarissa ja tämmöisiä suomalaiset Venäjällä aiheita on siinä mukana ja myöskin tärkeänä juuri Pietarin kaupungin kuvaus. Parhaillaankin on vielä mahdollista nähdä teatterin avoimissa omissa hänen sotaan, siis Suomen sotaan liittyvä esityksensä Palava kaupunki, joka on paitsi näytelmä, niin koostuu keskeisesti sitten myös musiikkielementeistä tavattoman vaikuttava esitys. Ja tietysti varsinaisesti kirjallisen toiminnan ulkopuolella yksi tärkeimpiä Sirpa Kähkösen monista tehtävistä on se, että hän tällä hetkellä on Suomen Pen-klubin puheenjohtaja. Mutta enemmittä puheita, Sirpa, ole hyvä. Oliko se tämä mikrofoni vai kaikkiko toimii? Selvä. Hyvää iltaa, arvoisa yleisö, ja kiitos Pekka Pesoselle ja Venäläisen kirjallisuuden seuralle kutsusta. Tämä on minulle todella suuri ilo ja kunnia, että saan tänään täällä olla teille puhumassa. Tervetuloa minunkin puolestani. Aion kertoa teille suhteestani vankeuden kuvaukseen näillä venäläisillä klassikkokirjailijoilla. Levennän vähän teemaa ja luiskahdan Chekhoviin. Sehän on luvallista, jos luvan ottaa itselleen, että puhuu aiheen vierestäkin hiukan, eikä se sitten loppujen lopuksi oikeastaan niin vierestä olekaan. Käsittelen tässä alustuksessani lähinnä Dostojevskin ja Chekhovin suhdetta vankeuteen. Kysyn, miksi kirjailija kirjoittaa vankeudesta. Dostojevskin kohdalla vastaus tuntuu hyvin ilmeiseltä, siksi että hän on kokenut vankeuden, joka muutti koko hänen sen jälkeisen elämänsä, niin kuin nyt vankeudella on tapana tehdä. Fjodor Mihailovich Dostojevski joutui Siperian karkotukseen ja pakkotyöhön vuonna 1849. Syynä ja aiheena kuuluminen utopistipiiriin, keskusteleminen Venäjän ankarasta sensuurista ja mahdollisuudesta lakkauttaa maaorjuus. Tämä oli hänen syntinsä, joka johti jopa tähän kaikkien kirjallisuuden ystävien tuntemaan raakalaismaiseen valetteloituskohtaukseen, jossa hän siis todella luuli menettävänsä henkensä teloituksessa ja keisarin armahduskirje tuli sitten viime hetkellä paikalle. Tällainen julma lavastus tietenkin järkyttää ihmistä aivan pohjaa myöten. Ja koko vankeusaikansa Omskissa hän kantoi kahleita käsissä
kirjoitti kirjeessä myöhemmin, kesäisin sietämättömän tukahduttavaa, talvisin sietämättömän kylmää. Kaikki lattiat olivat lahot. Saastaa lattioilla tumman paksuudelta, siihen saattoi liukastua ja kaatua. Olimme kuin silakat tynnyrissä. Ei ollut tilaa kääntyä. Aamuvarhaisesta iltamyöhään käyttäydyimme kuin sijat, ei ollut muuta mahdollisuutta. Kirppuja, täitä, kuoriaisia, tynnyreittäin. Paroni Aleksandr Jegorovich Wrangel kohtasi vankeudesta vapautuneen Dostojevskin Siperiassa vuonna 1854. Dostojevski toimi tuolloin kotiopettajana. Wrangelin kautta Dostojevski lähetti vuonna 1856 anteeksi pyyntönsä utopistipiireihin kuulumisesta kenraali Eduard Todleivenille ja sai siten takaisin oikeutensa julkaista kirjoja. Tätä oikeutta Dostojevski käytti hyväkseen julkaisemalla vankeutta kuvaavan teoksensa muistelmia kuolleesta talosta. Alun kehyskertomuksessa nimettömäksi jäävä minäkertoja tapaa eräässä Siperian pikkukaupungissa Aleksandr Petrovich Garjanchikovin, joka on entinen pakkotyövanki ja nykyinen opettaja. Aleksandr Petrovich antaa tunteja virkamiehen viidelle tyttärelle 4 kertaa viikossa, 30 hopeakopeekkaa per tunti. Nämä yksityiskohdat tuntuvat hyvin merkityksellisiltä. Aleksandr Petrovich on tavattoman kalpea ja laiha, 35-vuotias, heiveröinen, pukeutuu eurooppalaisittain. Katsoo tarkoin kumppaniaan, samoin kuin paroni Aleksandr Jegorovich Wrangel kuvaa Dostojevskin katselleen puhekumppaniaan ärtyneen näköisenä, nyt alkaa lainaus, ärtyneen näköisenä. Hänen sairaaloisia, kalpeita kasvojaan peittivät kesakot ja hänen vaalea tukkansa oli leikattu lyhyeksi. Hän oli hiukan keskivertoa pidempi ja katsoi minun tarkasti terävillä siniharmailla silmillään. Tuntui kuin hän olisi yrittänyt katsoa sieluuni ja saada selville, millainen ihminen olin. Epäluuloinen, ihmisarka, vihamielinen ja häijy Aleksandr Petrovich heittää henkensä kirjassa muistelmia kuolleesta talosta ja jättää jälkeensä kasan paperia, joista suurin osa on merkityksetöntä. Mutta yksi suurehko, pienellä käsialalla täyteen kirjoitettu vihko sisältää tekstin kohtauksia kuolleesta talosta. Tosin muistelmat ovat kesken jätetyt ja epätäydelliset, mutta ne tuntuvat kehyskertomuksen minäkertojasta yhtä aikaa mielenkiintoisilta ja hulluuden puuskassa kirjoitetuilta. Tällainen pieni sisäkkäisten laatikoiden leikki on tämä muistelmia kuolleesta talosta, niin kuin tosi moni muukin Dostojevskin teos. Kehyskertomusta seuraa Dostojevskin kaksoisolennon selonteko pakkotyöstä ja vankilan oloista. Keskeistä siinä on yhtäältä mielivallan ja ihmisen alennustilan kuvaus. Ja toisaalta hyvyyden ja inhimillisyyden välähdykset saastan ja väkivallan keskellä. Salaperäinen, mieletön Aleksandr Petrovich unohtuu. Tyynitempoista minäkerrontaa lukee lähinnä Dostojevskin omana tekstinä. Tekstin erityinen merkitys on siinä, että kirjailija on ottanut tehtäväkseen kuvata pakkotyöleirin ja vankeuden arkea. Siihen ei useimmilla saman kokeneilla ollut kykyä. Ja moni niistä, joilla kykyä olisi ollut, menehtyi vankeudessa tai katkeroitui karkotuksessa Siperiassa. Dostojevskin kirjailijan luonteeseen kuuluu se, että hän sekoittaa tarkkoihin aistihavaintoihin uskonnollista, metafyysistä, filosofista aineistoa, joka väliin avaa kosmisia visioita, väliin latistaa tekstin paasaukseksi. Tämä kimara on olennainen osa Dostojevskin hurmaa. Erittäin merkityksellistä teoksessa on yksityiskohtien kuvaus. Millaiset kahleet vangeilla oli, miten yhteisö järjestäytyi, mitä syötiin, millaista työtä tehtiin, mitä sananlaskuja ja puheenparsia viljeltiin,
esimerkiksi sen itket, minkä naurat, ja millaisia olivat rangaistukset, ja miten vangit huutavat öisin unissaan. Lainaus. Melkein kaikki vangit puhuivat yöllä ja hourivat. Kirosanat, varkaitten ammattisanat, puukot ja kirveet tulivat houreissa kaikkein useimmin heidän kielelleen. Me olemme piestyä sakkia, he sanoivat. Meillä on sisin hakattu kipeäksi, siksi me huudamme öisin. Tämä öisin huutamisen teemahan on melkein kaikille suurten ikäluokkien suomalaisillekin tuttu, sillä heidän isänsähän ovat olleet sodassa sisikunnastaan rikki hakattuja miehiä, jotka huutavat öisin niistä aseista ja niistä näyistä, joita he ovat nähneet. Tämä on hyvin voimakas kohtaus myös Dostojevskilla, mutta se on hyvin ikuinen teema. Hädästä huutavat pahoja unia näkevät miehet. Väkivaltaista venäläistä arkea käsittelee myös historioitsija Orlando Figes Venäjän vallankumousta käsittelevässä teoksessaan A People's Tragedy. Kylätappeluita, väkivaltaisten sananparsien suunnatonta määrää, vaimojen ja lasten pieksämistä, sotilaiden pieksämistä, ylipäätään ylempien kiistämätöntä oikeutta käyttää väkivaltaa alempiaan kohtaan vallan merkkinä. Teoksessa Muistelmia kuolleista talosta Kalmukki Aleksandr kertoo minäkertojalle, kuinka hän kesti 4000 iskun, kepin iskun rangaistuksen juuri sen vuoksi, että häntä oli piesty aina aivan lapsesta saakka. Ja lainaus, kertoessaan hän ikään kuin kiitti tuosta ruoskalla kasvattamisesta. Ja sekin on meille monelle suomalaiselle tuttu, miten me kiitämme siitä, että me olemme saaneet selkäämme. Se on ihmisen universaali kokemus. Erityisen sokeraavaa teoksessa onkin tolkuttoman ruumiillisen rankaisemisen, kujanjuoksujen ja ruoskintojen kuvaus. Julkinen nöyryttäminen ja vitsoin, ruoskin ja kepein pieksäminen saa täysin irrationaaliset mittasuhteet, kun miehiä tuomitaan tuhansien iskujen rangaistuksiin. Olennaista näille Dostojevskin kuvauksille on se, että ne ovat aina sitaatteja muiden kertomuksista. Minäkertoja ei ole itse paikalla, ei näkijänä eikä kokijana väkivaltatilanteissa. Ja nyt sen vuoksi minä nostan tähän rinnalle Anton Tšehovin. Häntä alkoi tuntemattomasta syystä 30-vuotiaana vuoden 1890 tienoilla vaivata eräänlainen vimmaus. Kuten hän kirjoitti Aleksei Plešejeville 15. helmikuuta 1890. Aamusta iltaan istun, luen ja teen muistiinpanoja, päässä ja paperilla ei ole mitään muuta kuin sahalinia. Mania sahalinoosa. Manian tuloksena ilmestyi teos nimeltä Sahalin vuosina 1893-1895. Se kirjoittaminen oli kokonaan toisenlaista kuin kaunokirjallisten teosten. Tšehov kirjoitti Aleksei Suvorinille 27.5.1891 keväällä maalta. Annan teille kunniasanani siitä, että Sahalin kirja joutuu syksyksi painoon, sillä kunniasanalla minä jo kirjoitan sitä kirjoittamasta päästyäni, ja jos ette usko, voin lähettää teille aineellisia todistuskappaleita. Sen ansiosta, että nousen kanojen keralla, ei kukaan häiritse työn tekoani, ja työ luistaa, vaikka se onkin pitkän sitkeää, tarkkuutta vaativaa työtä, jos se päivä menee ennen kuin orava tulee. Yhden vaivaisen rivin tähden joutuu mylläämään tuntikauden papereissaan ja lukemaan uudestaan kaikenlaista ikävää. Kirjoittaa ilmastusta tai panna kappale kappaleelta kokoon historiallis-kriittistä tutkielmaa karkoitusjärjestelmästä. Herran Jumala, kuinka se on ikävystyttävää. Mutta tämän ikävystyttävyyden seurauksena syntyi kriittinen ja tyyni kuvaus pakkotyövankien elämästä Sahalinin saarella Kaukoidässä. Toisin kuin Dostojevski, Tšehov ei itse ollut kokenut pakkotyö tai muutakaan vankeutta. Siihen, että hän kiinnostui Sahalinista maniaksi saakka, ei ole löydetty yksiselitteistä syytä. Kiinnostus tutkimusretkeilyyn on yksi selitys. Keuhkotaudin aiheuttama tietoisuus elämän rajallisuudesta toinen. Väitöskirjakin Tšehovin on arveltu puuhanneen. Mutta vaikka emme tiedä motiiveja, tunnemme lopputuloksen. Ensimmäisen luvun aloitus.
Viidentenä päivänä helmikuuta vuonna 1890 minä saavuin höyrylaivalla Nikolajevskin kaupunkiin, joka on maamme itäisimpiä paikkoja. Amur on tällä kohtaa hyvin leveä. Mereen on matkaa vain 27 virstaa. Seutu on suuremmoinen kauneudessaan, mutta muistuttavan maankolkan menneisyydestä, matkustavaisten kertomukset ankarasta talvesta ja paikkakunnalla vallitsevista vähemmän ankarista tavoista, vankileirien läheisyys ja riutuvan kuolemaa tekevän kaupungin ulkonäkö vievät täysin halun ihailla maisemia. Näin tyynesti hän aloittaa ja sitten toisessa luvussa kuvailee Sahalinin sijaintia Ohotan meressä ja toteaa, että saaren pohjoisosa, jonka poikki kulkee ikuisen roudan raja, vastaa sijainniltaan Jaasanin kuvernementtiä, eteläosa Krimiä. Tšehov valmisteli Sahalinin matkansa huolella perehtyen kirjallisuuteen, tutkimuksiin, arkistoihin ja artikkeleihin. Hän matkusti poikki Siperian Amurille ja pääsi laivalla Sahalinille. Siellä hän haastatteli vankeja, laati väestölaskennan, tutustui sivistyneistöön, vieraili vankiloissa, selvitti naisten ja lasten olot, kirjasi ylös vankeinhoitohenkilökunnan palkat ja luontaisedut. Jälkisanoissaan Sahalinin suomentaja Valdemar Melanko arvelee, että Tšehov haki matkalta voimakkaita aistimuksia tunne-elämän eettiseltä alueelta. Kuitenkaan Melankon mukaan Tšehov ei kokenut matkalla mitään sellaista, mikä olisi ravistanut hänen sydämensä hereille, vaan hän pysyi kylmänä ja yksinäisenä. Olen aina ihmetellyt puhetta Tšehovin kylmyydestä. Kuinka kylmä ihminen olisi voinut kirjoittaa niin kuin hän? Hän on kylmä vain verrattuna suurieleiseen paatokseen, josta hän kieltäytyy. Mutta kuulkaapa hänen kuvauksensa raipparangaistuksesta Sahalinilla. Ja nyt siis kokijan, ei toisen käden kertomana, vaan näkijän, kokijan kuvaus. Näin raipparangaistuksen tuessa. Kulkuri Prohorov, jota myös Mylnikoviksi kutsuttiin, 35-40 ikäinen mies, oli karannut Vojevodskajan vankilasta. Hän oli rakentanut pienen lautan ja lähti purjehtimaan sillä mantereelle. Siitä hänet tuomitaan, määrätään saamaan raippoja ja kiinnitettäväksi kärryihin kahleilla. Prohorov, jonka paikalle toimittamisesta oli annettu käsky jo edellisenä päivänä, istui portailla kahden vartijan kanssa tietämättä, mikä häntä odotti. Nähdessään meidät hän nousi pystyyn ja käsitti varmaan, mistä oli kysymys, koska valahti hyvin kalpeaksi. Kansliaan tarkastaja komensi. Sitten seuraa kuvaus, kuinka lääkäri, joka on saksalainen, säälii tätä rangaistusvankia ja juttelee hänelle ystävällisesti ja tarjoaa myöskin vettä ja tippoja. Akti on valmis, se liitetään pakoa koskeviin asiapapereihin. Sitten seuraa hiljaisuus. Kirjuri kirjoittaa, lääkäri ja tarkastaja kirjoittavat. Prohorov ei vielä varmasti tiedä, miksi hänet on kutsuttu tänne, vain karkaamisen, vaikka sekä karkaamisen että vanhan rötöksen vuoksi. Tietämättömyys piinaa häntä. Sitten mennään vartiotupaan ja sotilasvälskäri, joka haluaa päästä mukaan katsomaan rangaistusta, anelee, kärttää anovalla äänellä kuin almua. Teidän jalosukuisuutenne, sallikaa minun tulla katsomaan rangaistusta. Keskellä huonetta seisoo vino penkki, jossa on aukot jalkoja ja käsiä varten. Pyövelitalsti, pitkä roteva mies, jolla on voimailijan ruumiin rakenne, seisoo takitta liivin napit auki ja nyökkää Prohoroville. Tämä asettuu makuulle puhumatta mitään. Talsti on myös vaiti ja laskee kiirehtimättä vangilta housut polviin ja rupeaa hitaasti sitomaan hänen jalkojaan ja käsiään penkkiin. Tarkastaja vilkuilee välinpitämättömänä ulos ikkunasta. Lääkäri kulkee verkalleen edestakaisin. Hänellä on kädessään joitakin tippoja. Pitäisiköhän sinulle antaa lasillinen vettä, hän kysyy. Jumalan tähden teidän jalosukuisuutenne. Vihdoin Prohorov on sidottu penkkiin. Pyöveli ottaa käteensä ruoskan, jossa on kolme remmimäistä kieltä, ja oikoo sitä hitaasti. Pidä varasi, hän sanoo hiljaa, ja sivaltaa kuin mittaa ottaakseen ensimmäisen lyönnin. Yksi, vartija lausuu lukkarin äänellä. Ensimmäisen silmänräpäyksen Prohorov on vaiti, eikä hänen ilmeensäkään värähdä,
mutta samassa ruumis kohdistuu tuskasta ja hän kiljaisee. Näin jatkuu kuvaus, kunnes Chekhov toteaa. Samassa hänen kaulansa omituisesti kurkottuu, kuuluu kuinka hän oksentaa. Prohorov ei sanaakaan, mölisee ja kähisee vain. Tuntuu kuin rangaistuksen aloittamisesta olisi kulunut iäisyys, mutta vartija vain huutaa. 42, 43, 90 on vielä matkaa. Astun ulos. Kadulla on hiljaista. Repivät äänet kantautuvat vartioituvasta yli koko duen. Siviilipukuinen karkotettu kulkee ohi, vilkaisee ohimennen kohti vartiotupaa ja hänen kasvoiltaan ja käynnistäänkin kuvastuu kauru. Menen taas vartiotupaan, sitten käyn ulkona jälleen, mutta vartija vain laskee. Nämä tauot ovat olennaisia. Miksi Chekhov kävi ulkona? Hänenhän pitäisi olla kylmä mies. Hän ei kerro, miksi hän kävi ulkona. Hän voi pahoin. Dostojevski, kunnia hänen taidoilleensa, olisi tässä kohtaa pauhannut tuskasta ja ahdistuksesta, ruumiin vapinasta ja sielun kääntymisestä ympäri. Chekhov menee ulos, mutta hän palaa takaisin ja kuvaa sen, mitä näkee. Taiteilijana Chekhov luottaa siihen, että kuvat syntyvät meissä, että me täytämme aukot omilla ajatuksillamme, omalla ymmärryksellämme. Eihän meille tarvitse sanoin kuvailla, mitä tunsi Rotkossa novellin nuori äiti, kun hänen rakas imeväisensä surmattiin kiehuvaa vettä päälle heittämällä. Me vain emme koskaan voi unohtaa niitä tunteita, jotka meissä heräsivät. Niin toimii Chekhov myös tietoteoksen kirjoittajana. Kerrotaan, että hän olisi Sahalinilta palattua nähnyt painajaisia raipparangaistuksista ja pakkotyölaitoksesta. Chekhov viittaa myös Dostojevskiin, jonka kuolleen talon ankarin kärki kohdistui leirin päällystön korruptoituneeseen sadismiin. Hän kirjoittaa, mutta oli kuinka tahansa, kuollutta taloa ei enää ole olemassa. Sahalinin kanslioissa työskentelevän ja sieltä käsin valtaa pitävän intelligentsian keskuudessa tapasin viisaita, hyväsydämisiä ja jaloja miehiä, joiden läsnäolo on riittävä takuu siitä, ettei paluuta menneisyyteen enää tapahdu. Jokainen iljettävä teko paljastuu ennemmin tai myöhemmin, tulee julkiseksi. Vuoden 1884 reformi on osoittanut, että kuta enemmän karkotus siirtolassa on viranomaisia, sitä parempi. Missä intelligentsia taajenee, sinne syntyy väistämättä yleinen mielipide, joka muodostaa moraalisen kontrollin ja asettaa jokaiselle eettisiä vaatimuksia. Yhteiskunnallisen elämän kehittyessä työskentely täällä muuttunee vähitellen vähemmän epämiellyttäväksi ja hullujen, juoppojen ja itsemurhaajien prosentti pienenee. Tässähän on vähän joitakin Chekhovin näytelmien henkilöiden ajatuksia siitä, miten joskus tulevaisuudessa, kun ihmiset tietävät enemmän tai istuttavat enemmän puita, maailma muuttuu paremmaksi, mutta se on vielä kaukana. Mutta kuinka kävi? Stalinin kuoltua Ilja Ehrenburg kirjoitti teoksen Chekhovia lukiessa. Tämä on vuodelta 1959. Kirjoitettu 59, julkaistu 60 suojasään aikaan. Kaikki sitaatit, joita hän valitsee, Ehrenburg valitsee Chekhovilta liittyen vankeuteen, puhuvat itse asiassa myös Neuvostoliitosta. Muun muassa tämä sitaatti. Kirjoista, joita olen lukenut tai paraikaa luen, käy ilmi, että olemme antaneet miljoonien ihmisten mädätä vankiloissa, turhaan, harkitsematta, barbaarisesti. Olemme ajaneet ihmisiä läpi pakkasen, kahleissa, kymmeniä tuhansia kilometrejä, saastuttaneet heidät syfiliksellä, saattaneet turmelukseen, lisänneet rikollisten määrää. Ja kaiken tämän olemme lykänneet punanenäisten vankilan johtajien niskoille. Tätä nykyä tietää koko valistunut Eurooppa, että syyllisiä eivät ole vankilan johtajat, vaan me kaikki. Ja tämä tietenkin Stalinin vainojen jälkeisessä Neuvostoliitossa kirjoitettuna, vaikkakin Chekhovin suulla, kertoi siitä, että se aika oli vielä edelleen hyvin kaukana, jolloin intelligentsia voisi toimia vankien hyväksi, jolloin vankeus lakkaisi olemasta kohtuuton rangaistus ihmiselle, niin kuin se on ollut Dostojevskin aikana, niin kuin se oli Chekhovin Sahalinilla, niin kuin se oli
vankileirien saaristossa Neuvostoliitossa. Lyhyesti, miksi tämä aihe on itselleni niin tärkeä, niin kirjoitin Vihan ja rakkauden liikit -nimisen teoksen. Ilmestyi 2010 ja kertoo 30-luvun suomalaisesta poliittisesta vankeudesta. Ja nyt kun luin uudestaan näitä Tšehovia ja Dostojevskia, heidän vankilakuvauksia, niin tunnistan siellä heidän jotkut aivan olennaiset, heidän esille nostamansa asiat. Tunnistan tuossa omassa teoksessani myös muun muassa vankien huudot öisin kopeissaan, fyysisen murtamisen menetelmät, se vihan pitkä taakka, joka Suomessa johtui sisällissodasta ja puhkesi esiin vielä 30-luvulla. Nämä kamppailut, joita tuossa kirjassa kuvataan, käydään venäläisissä tiilikasarmeissa venäläisen kasarmin uudelleenkäyttö pakkotyölaitoksena oli sitten näiden suomalaisten poliittisten vankien osana ja yhtenä heistä myös isoisäni Lauri Tuomainen, josta tuo kirja myös kertoo. Totesin, että vankien historiasta eivät kirjoita historioitsijat. Ei kirjoittaneet 1800-luvun Venäjällä, vaan siellä kirjoitti kaksi suurta kirjailijaa vankien arkipäivästä, vankien historiasta. Toinen sen itse kokeneena, toinen jonkinlaisen moraalisen herätyksen kokeneena, näin uskallan väittää, vaikka Tšehovin motiveista ei tiedetäkään. Noin suurta matkaa ja noin raskaita tehtäviä ei oteta pelkästä mieleenpälähdyksestä tehtäväksi. Ja vielä tästäkin aiheesta, josta itse kirjoitin, niin oli kirjailijan ryhdyttyä kirjoittamaan, koska meidän historioitsemmekaan eivät olleet tuosta kirjoittaneet. Sitä oli turha jäädä odottamaan. Granittimies-romaanissani käsittelen Stalinin vainoja sen teoksen loppuosassa ja myöskin sitä, millä tavoin viestyt ihmiset ovat tottuneet pieksämiseen. Jos kysytään, miksi vankeudesta kirjoitetaan, miksi niistä ikävistä asioista pitää kirjoittaa, niin silloin kirjoitetaan yhteiskunnasta, silloin kirjoitetaan ihmisestä. Kirjoitetaan armosta, tasa-arvosta ja oikeudesta. Kiitos. Kiitos Sirpa Kähkönen ja menemme eteenpäin, niin seuraavana meillä puhuu Hannu-Pekka Björkman, tunnettu näyttelijä. Hänen lukuisia rooleja hänen ryhdy tässä käymään läpi tällä hetkellä, paitsi näyttelijänä Hannu-Pekka Björkman toimii näyttelijän professorina Suomen teatterikoulussa ja näyttelijän työn ohessa hän on julkaissut myöskin useammankin esseekokoelman, jossa käsittelee teatterin asioita, mutta myöskin sellaisia asioita, jotka läheisesti liittyvät tämän päivän teemaan. Viimeinen näistä teoksista on nimeltään Välähdyksiä teissä. Ehkä nyt tämän päivän teeman kannalta varmaan monilla on mielessä, ainakin minulla muutaman vuoden takainen Hannu-Pekka Björkmanin esittämä Rutinas Miskin kansallisteatterissa Janne Veinipäänsä ohjauksessa. Mutta olen esittänyt tästä joskin paitsi Suomessa, niin myöskin Saksassa, München Kammerspielissä, jossa Christian Schmeissin kanssa tehtiin tämmöinen kooste erilaisista Dostojevski-teemoista ja hahmoista. Mutta tänään, jos Hannu-Pekka Björkman puhuu nimenomaan Dostojevskin vuosista Siberiassa. Ole hyvä. Kiitoksia. Tämä kuuluu hyvin luultavasti. Myös tästä korotan ääntäni, kun se on ammattini. En opiskelijoille huudetta. Kiitos Sirpalle, kiitos Pekalle, kiitos kutsusta tänne. Tämä on suuri kunnia puhua asiasta, joka on lähellä sydäntä ja on vuosia kiinnostuksen kohde. Tässä oli tämmöinen otsikko. Dostojevskin todellisuus, Dostojevskin rikoksen ja rangaistuksen vuodet. Ja Sirpa jo viittasikin
tapahtumiin, jotka johtivat siihen, että Dostojevski joutui Siperiaan ja vankeuteen. Ja hän kertoi myös tästä valeteloituksesta, jonka kohteeksi Dostojevski joutui, ja joka oli hyvin yleinen tapa tuon ajan Venäjällä pelotella, saattaa moraaliseen vavistukseen sekä kohteet, valeteloituksen kohteet, että katseleva kansa. Romaanissaan idiootti Ruhtinas Myskin kertoo siitä, mitä hän, kun hän Ruhtinas Myskin näki, kertoo teloituksesta, jonka hän on nähnyt, ja siinä puhuu luultavasti Dostojevski omista ajatuksistaan tuona päivänä, jona hänet vietiin valeteloitettavaksi. Näin Ruhtinas Myskin kertoo. Nyt hän on olemassa ja vielä elää, mutta 3 minuutin kuluttua hän on jotain, sitä tai tätä, mutta mitä ja missä. Lähistöllä oli kirkko ja kirkon kupoli kullattuinen kattoineen välketti kirkkaassa auringossa. Hän muisti katsoneensa tavattoman kiinteästi tuota kattoa ja siitä sinkoilevia säteitä. Hän ei voinut kääntää katseeltaan säteistä. Hänestä tuntui, että nuo säteet tulisivat olemaan hänen uusi olotilansa, että 3 minuutin kuluttua hän jollakin tavoin sulautuisi niihin. Näin kauniisti Dostojevski kirjoittaa siitä hetkestä Ruhtinas Myskinin suuta. Mutta todellisuus oli ehkä kuitenkin toinen. Kerron hieman tapahtumista, jotka johtivat tähän. Dostojevskihän, tämä on Vladimirin kirkko, eräs Dostojevskin lempikirkoista 1800-luvun lopun Pietarissa. Se, että Dostojevski pidätettiin, johtui niin kuulumisesta niin kutsuttuun Petrasevskin piiriin. Ja tästä Petrasevskista emme tiedä kovinkaan paljon. Usein ajatellaan, että hän on hyvinkin vaarallinen anarkisti, mutta tosiasia on, että häntä ei pidetty sellaisena. Hän oli 26-vuotias, kun Dostojevski tapasi hänet. Ja hän oli käynyt tällaisen Alexander Lyseumin Tsarskoje Selossa, joka oli sen ajan aatelispoikien eliittikoulu. Ja sen jälkeen hän toimi ulkoministeriössä kielenkääntäjänä. Hän on jonkinnäköinen eksentrikko. Ja se, että hän olisi ollut erityisen vallankumouksellinen, enemmänkin tarina. Häntä pidettiin jonkinnäköisenä narrina. Hän saattoi saapua kirkkoon naiseksi pukeutuneena. Ja sen jälkeen, kun hänet oli pidätetty, hänet vietiin sitten poliisiasemalle, että hänen hiuksensa leikattaisiin, niin sieltä paljastuikin perukki ja mies. Siis hän teki tämmöisiä temppuja, omituisia temppuja. Ja se Petrasevskin piiri kokoontui yleensä perjantaisin. Sehän oli suuri loukkaus sitten, koska pitkänä perjantaina he söivät siellä kananmunia ja lihaa suuren paaston päättyessä. Dostojevski liittyi tähän Petrasevskin piiriin luultavasti osittain sen takia, että Petrasevskilla oli loistava kirjasto. Ja hän lainasi runsaasti kirjoja tuolta kirjastosta kirjoja, joissa hän tutustui sosialistisiin aatteisiin. Mutta hän lainasi myös Kristuksen elämästä kertovia kirjoja. Petrasevskin kirjasto oli niin kuuluisa, että sen tähden, että siellä oli paljon kiellettyjä kirjoja, kirjoja, joita ei juuri muualta saanut. Petrasevski ei pitänyt Dostojevskista, vaikka tämä osallistui hänen salonkinsa istuntoon. Hän ei pitänyt siitä, että Dostojevski oli vakaumuksellinen kristitty. Petrasevski oli vakaumuksellinen ateisti. Ja myöhemmin hän kertoi nimenomaan siitä, että hän ei voinut oikeastaan sietää Dostojevskin mielipiteitä. Dostojevski ei ollut kovin aktiivinen näissä kokouksissa. Siellä kyllä pidätyksensä jälkeen, kun poliisi kuulusteli häntä, miksi hän oli
näissä kokouksissa hän sanoi, että hän on ainoastaan kaksi kertaa puhunut, toisen kerran kirjallisuudesta ja toisen kerran persoonallisuudesta ja egoismista. Mutta paikalla olleet kertoivat, että aina kun Dostojevski avasi suunsa, hän oli täynnä tulta ja jotkut pitivät häntä sen tähden luonnollisena kykynä tai vallankumouksellisena voimana, jossa on sisäistä hehkua. Mutta syyte sitten sen pidätyksen jälkeen oli se, että hän oli lukenut kaksi kirjettä, Belinskin kirjettä Gogolille, jotka käsittelivät oikeastaan kirjallisuutta enemmän kuin vallankumouksellisia aatteita, kristinuskon ja valtion suhdetta, kyllä. Petra Sexti oli hyvin yksinäinen ihminen, hänellä ei juurikaan ollut ystäviä. Ja tämä ystävyys, Dostojevskin ja heidän yhteytensä ei siis perustunut minkäänlaiseen sellaiseen yhteyteen, että he olisivat kokeneet viehätysvoimaa toisiaan kohtaan millään muulla tavalla kuin että Dostojevski kuulusteluissa sanoi, että hän kyllä arvosti ja kunnioitti Petra Sexia ihmisenä. Hän ei halunnut ilmentää jotakin Dostojevskin luonteesta, ei halunnut hänet paljastaa häntä myöskään poliisikuulustelussa vallankumoukselliseksi. Miksi Petrasevskin piiri sitten pidätettiin? 20 ihmistä pääsiäisen aikaan vuonna 1849. Luultavasti sen tähden, että tsaari halusi, Nikolai ensimmäinen halusi tukahduttaa kaikenlaiset liikkeet, jotka siihen aikaan, vallankumoukselliset liikkeet ja ajatukset, anarkistiset ajatukset, jotka siihen aikaan olivat liikkeellä Euroopassa. Ja ne tukahduttaa ne ennen kuin ne leviäisivät Venäjän kansan keskuuteen. Tämä oli niin kuin ennakkotoimenpide ja varoitus kaikille. Ja niin Dostojevski herää yöllä siihen omassa asunnossaan, että hänen sänkynsä vieressä seisoo kaksi miestä. Salaisen poliisin miehiä. Petrasevskin piiriin oli aikaisemmin lähetetty Antonelli-niminen tarkkailija, salaisen poliisin kätyri, joka osallistui heidän istuntoihin. Dostojevski viedään suoraan kuulusteluihin ja sieltä Pietari Paavalin linnoitukseen. Ja tässä on Petrasevskin kuva. Aleksanterin Raveliiniin ja sen osa, jonka näemme tässä, jossa pidettiin poliittisia vankeja. Tämä osa vankilasta oli ehkä hieman parempi kuin muut osat vankilaa, jos ei voi sanoa, että sillä olisi mukavuuksia ollut, mutta poliittisia vankeja kohdeltiin hieman paremmin. Kuva sellistä, Dostojevskin sellistä, juuri muuta siellä ei ollut. Ovessa oli aukko, niin kutsuttu Juudas, kuten Venäjällä kutsuttiin, josta vankia tarkkailtiin, ja tämä tarkkailija. Jatkuva tarkkailu aiheutti heille hyvin painostavan tunteen. He olivat täysin eristettyjä toisistaan. Siellä oli toki kylmä ja ruoka oli niukkaa. Pietari Paavalin linnoituksessa vietettyään kaksi päivää ennen jouluaattoa vankeja kutsutaan ulos ja heitä lähdetään kuljettamaan Semjonovskin aukiolla. Ja tällä aukiolla suoritetaan tämä kuuluisa valetteloituskohtaus. Vangit komennetaan kahteen riviin. Dostojevski seisoi toisessa rivissä. Ensimmäinen rivi viedään paaluihin, heidän päänsä pujotetaan valkoiset kukut. Siellä ensimmäisessä rivissä oli myöskin Petrasevski, hän ei suostunut kukkua päähänsä ottamaan. Pappi siunaa heidät, sotilaat saapuvat paikalle ja komennetaan teloituskäskyt. Sitten alkaa pitkä odotus, 10 minuuttia
seisovat sotilaat kiväärit tanassa ja odottavat käskyä. Dostojevski puiskaa vierellään olevalla miehellä, vieressään olevalle miehelle, että kohta olemme yhtä Kristuksessa. Hän vastaa, että kohta olemme tomua ja tuukkaa. 10 minuutin kuluttua alkaa kuulua rumpujen soitto. Ja Dostojevski, koska hän oli suorittanut sotilaspalveluksen, tiesi välittömästi, että tämä rumpujen soitto merkitsee, että tilanne on ohi. Että heidät armahdetaan. Ehkä sitä, että heidät armahdetaan, mutta nyt tapahtuu jotakin muuta kuin laulutus. Ja näin tapahtuu. Miehet irrotetaan paaluista ja keisarin armahduskirjat. Ratsulähetti on tuonut sen aukiolle ja se luetaan ja vangit vapautetaan. Eräs Paulusin sidotuista miehistä Dostojevskin kertomuksen mukaan menetti järkensä. Tosi Dostojevski sanoi, että hän oli aikaisemmin vähän mielinen, mutta että tämä kokemus vei häneltä sitten lopunkin mentaalisen terveyden. Dostojevski kirjoitti myöhemmin, että samana iltana hän oli niin onnellinen Pietari Paavolin linnoituksessa tuolla Aleksanterin Raveliinissa, jossa heitä pidettiin, että hän lauloi salmeja täyttä kurkkua. Ja varmasti se on totta. Kukapa ei olisi laulanut salmeja tällaisia. Mutta jo seuraavana päivänä heitä lähdetään kuljettamaan toti Siperiin. Ja näin Dostojevski kirjoittaa. Käännös on omani, olen pahoittelunni kömpelöstä käännöksestä. Tuona jouluyönä 1849 kahleet koskettivat minua ensi kertaa. Ne painavat noin 10 paunaa ja tekevät kävelystä tavattoman vaikeaa. Sitten meidät komennettiin rekiin, joissa jokaisessa istui santarmi, ja niin 4 ren saattuena lähdimme Pietarista. Katselin juhlavalaistuksessa kylpeviä taloja ja hyvästelin jokaisen niistä erikseen. Rabesjevskin kohdalla tunsin itseni hirvittävän surulliseksi, koska tiesin kertomasi perusteella, puhuu velistä Mihailista, tiesin kertomasi perusteella perheen viettävä joulu heidän luonaan. Vielä vuosien päästä muisto lapsukaisistamme sai kyynelet silmiin. Ajoimme Jaroslavin ohi ja pysäkyimme ensi kertaa Schlüsselburgissa, jossa pääsimme majataloon. Ahdehdimme teetä, ikään kuin emme olisi saaneet mitään suuhumme viikkoon. 8 kuukauden vankouden jälkeen 60 virstaa reessä antoi meille ruokahalun, jota muistelen vieläkin ilolla. Sen jälkeen Dostojevski kertoo, miten he istuivat reessä noin 10 tuntia yhteen menoon pysähtyen vain harvoin. Palelin luihin asti ja pystyi vain vaivoin raahautumaan sisätiloihin pysähdyspaikoilla. Lähellä Permin kaupunkia pakkanen laski öisin -40 asteeseen. En suosittelisi sitä sinulle. Miten surullista olikaan ylittää ura. Hevoset ja reet kukkosivat syvälle lumeen. Lumimyrsky pauhasi. Nousimme reestä. Oli yö ja odotimme. Seisokilta, kunnes me taas saatiin liikkeelle. Seisomme Euroopan ja Aasian rajalla. Edessämme aukeni Siperia ja tuntematon tulevaisuus. Takana koko menneisyytemme. Olin hyvin surullinen ja kyynelet nousivat silmiin. Sen jälkeen Dostojevski kertoo, miten talonpojat tulivat ulos kylistään taloistaan, kun ne ohittivat kyliä ja katsomaan vankisaattuetta ja miten he joskus saivat heiltä mukaansa pieniä lahjoja. Tammikuun 12. päivänä 1850 vankikuljetus saapuu Topolskiin. Topolsk, kenraali Wrangel, Sirpakin mainitsi, oli enemmän kylä, puolikas kaupunkia, kuten Wrangel kirjoitti. Topolskissa sattuu tapaus, joka on hyvin merkittävä Dostojevskin elämässä ja tuotannossa. Siellä Dostojevski saa dekapristien vaimoilta lahjaksi Uuden testamentin, yhden ainoista niistä harvoista kirjoista, joita hän Siperiassa vankileirillä pystyy lukemaan. Hänen oma raamattunsa oli varastettu kuljetuksen aikana
jo aikaisemmin. Nämä dekapristien rouvat, Anninkova, Morokhova ja Natalia Foninchima, joka oli Siperian kenraalikuvernöörin vaimo, olivat hyvin ystävällisiä Dostojevskille, ja Dostojevski laitti hieman toivoa myös tähän kenraalikuvernöörin vaimoon, että hän mahdollisesti saisi jonkinnäköisiä helpotuksia, ehkä jonkinnäköisen vapautuksen jopa Siperiasta. Mutta näin ei toki käynyt. Dostojevski sai Uuden testamentin lahjaksi dekapristien vaimolta Tobolskissa, jossa vankikuljetus pysähtyi 6 päiväksi matkallaan Siperiaan tammikuun puolivälissä 1850. Dostojevski kirjoitti myöhemmin veljelleen Mikhailille päivistään Tobolskissa. Haluan kertoa sinulle siitä myötätunnosta ja sympatiasta, jota saimme osaksemme. Se oli kuin suuri pala onnea kaikista siitä, minkä olimme menettäneet. Vanhemmat vangit ja heidän vaimonsa huolehtivat meistä kuin perheenjäsenistä. Nuo jalot sielut, joita oli koiteltu kärsimyksillä ja uhrauksilla loputtomien vuosien ajan. Me tapasimme heitä vain harvoin, sillä meitä vartioitiin tiukasti, mutta siitä huolimatta he onnistuivat meille lähettämään meille vaatteita ja lahjoja. Itse asiassa he, nämä dekapristien vaimot, maksoivat vartioille, että he saisivat tavata Dostojevskin kuuluisen kirjailijan. Tobolskissa Dostojevski kerää tietoa tulevasta leiristään ja sen esimiehistä. Häntä varoitetaan, ja nimenomaan nämä dekapristien vaimot varoittavat häntä majori Gritsovista, joka oli kuuluisa juoppo ja kuulu raakuudesta. Myöhemmin Dostojevski kirjoittaa, että tämä majori Gritsov kutsui häntä ja Durovia, joka oli ainut Petrasevskin piirin kuuluva, joka tuli samaan vankileiriin kuin hän. Hän kutsui heitä aina pölkkypäiksi. Majorilla oli tapana tulla yöllä parakkiin ja rangaista vankeja sattumanvaraisesti. Syyksi riitti väärällä kyljellä nukkuminen tai kuorsaa. Majori Gritsov Dostojevski kirjoittaa myöhemmin, että luojan armosta minä vältin hänet. Gritsov oli kova hakkaamaan ja varmaan Sehovinkin kuvailin ja piiskarangaistuksia annettiin runsaasti hänen toimestaan. Ja ainoastaan kerran Dostojevski oli joutunut hänen hampaisiinsa. Gritsov tuli keskellä päivää vankien parakkiin ja löysi Dostojevskin nukkumasta. Hän oli saanut sairastuttuaan luvan olla poissa töistä sinä päivänä. Mutta Gritsov ei sitä uskonut, vaan sanoi, että tästä seuraa raiva rangaistus. Mutta leirin komentaja itse tästä kuultuaan puuttui asian ja esti tämän rangaistuksen. Gritsovin raakuus oli niin kuuluisaa, että sitä sitten tehtiin kantelu ja hänet erotettiin 2 vuoden kuluttua Dostojevskin saapumisesta. Ja Dostojevski toteakin, että sen jälkeen oli hieman helpompi hengittää leirillä, koska tätä Gritsovia sai palata koko ajan. No sitten Omskissa Dostojevski saa tyydytyksen tunteen, koska Gritsov kävelee häntä vastaan kadulla, kun hänet on potkittu pois armeijasta ja hän näyttää köyhältä laihalta ja hän on huonossa vaatteissa. Vangit kutsuivat häntä 8 silmäksi, koska hän kuulemma näki kaiken, mitä tapahtui paikassa. Hieman vielä tästä Dostojevskin lahjaksi saamasta evankeliumikirjasta, jonka kuvan näemme tässä. Se oli venäjänkielinen, kirkkoslaavin sijaan ensimmäiset venäjänkieliset evankeliumikirjat oli painettu tuohon aikaan piispa Filaretin toimesta. Se oli nahkakantinen painos, joka oli tarkoitettu kestämään käyttöä. Hinnaltaan 2 ruplaa 25 kopeekkaa, ei siis halpa, mikä halpa painos siinä. Raskolnikov toteaa rikoksessa ja rangaistuksessa Sonjan Uudesta testamentista näin. Se oli venäjänkielinen Uusi testamentti, kirja oli nahkakantinen, vanha ja kulunut. Esikuva lienee selvä. Mainittakoon, että Dostojevskin Uuden testamentin nahkakansi on repeytynyt, koska sinne dekapristien vaimot olivat piilottaneet 10 ruplan setelin lahjan, josta leirillä oli myöhemmin kovasti hyötyä. Anna Grigorjevna, Dostojevskin toinen vaimo, kirjoitti muistelmissaan, että Dostojevski ei koskaan 4 vankeusvuotensa aikana luopunut tästä evankeliumikirjasta, vaan että hän nukkui aina kirjatyynynsä alla ja toisinaan lukista myös ääneen muille vangeille.
ihailille leirin olosta. 4 vuotta elin muurien takana ja pääsin ulos vain pakkotyöhön. Joskus kun sää oli huono, kun satoi tai ulkona oli hirvittävä pakkanen, voimani pettivät. Kerran jouduin tekemään 4 tunnin ylimääräisen vuoron 40 asteen pakkasessa. Toinen jalkani palvottui. Sitten me on Sirpon kanssa melkein. Sulla oli parempi suomi, jos mulla on huonompi suomi. Samasta pätkästä. Dostojevski kuvailee vankien parakkia näin. Kuvittele vanha rähjä puinen rakennus, jonka olisi kaiken järjen mukaan pitänyt sortua ajat sitten. Kesällä täällä on sietämättömän kuuma ja talvella hirvittävän kylmä. Laudat ovat mätiä ja lattialla on tuuman kerros saastaa. Jokaisella askelella on vaara liukastua ja kaatua. Ikkunat ovat niin paksussa jäässä, että päivälläkin on lähes mahdotonta lukea. Katto on täynnä reikiä ja vuotaa kuin seura. Olen kuin sillit suolassa. Kaminasta huolimatta sisällä on niin kylmä, ettei jää seinissä ja ikkunoissa koskaan sula. Ilmapiiri on sietämätön läpi koko talven. Kaikki on märkää, koska pesemme pyykkimen myös tässä samassa huoneessa. Iltahämärästä aamunkoittoon olemme suljettuina lukkojen taakse. Etuhuoneessa on iso puinen astia luonnollisia tarpeita varten. Hengittäminen siellä on lähes mahdotonta. Kaikki vangit haisevat kuin siat. Ei sille voi mitään, he sanovat. Me olemme vain ihmisiä. Meidän täytyy elää. Nukumme pelkkien lautojen päällä ja kullakin saa olla vain yksi tyyny. Peittoina meillä on lyhyitä lampaannahkoja, jotka jättävät jalat paljaaksi. Sen tähden paleton, joka yö. Kirppuja, täitä ja muita syöpäläisiä on laumoittain. Ruuaksi saamme leipää ja kaalikeittoja. Sääntöjen mukaan sen pitäisi sisältää 1/4 naulan lihaa vankia kohden, mutta keittoon pannaan täällä makkaraa, oikeaa lihaa näille saanut koskaan murua. Juhlapäivinä saamme puuroa, mutta vain aniharvoin voita. Paastopäivinä meille syötetään kaalia. Maani on mennyt käytännössä katsoen palsiksi. Aikamuoto vaihtuu. Kuten huomaat, siellä oli mahdoton selviytyä ilman rahaa. Jos minulla ei olisi ollut sitä yhtään, olisin menehtynyt. Jokainen vanki teki jonkinlaisia puhdetöitä ja niitä myymällä sai joku sen pennun. Join usein teetä ja ostin joskus palasen lihaa. Se oli pelastunut. Ilman tupakkaa oli lähes mahdoton olla, muuten olisi tukahtunut parakin katkuihin. Kaikki tämä tehtiin vartijoiden selän takana. Olin usein sairaalassa. Hermani olivat riekaleina ja sain joitain epileptisiä kohtauksia. Leirin lääkärin sairauskirjat ovat tallella ja siinä todetaan, että Dostojevski sai ensimmäisen epileptisen kohtauksen vuonna 1850. Ja seuraavan vasta vuonna 53, mutta sen jälkeen joka kuukausi. Siellä se sairaus on ikään kuin ottanut hänet valtaansa. Jaloissani minulla on reuma, mutta siitä huolimatta voin melko hyvin. Kaikkien näiden epämukavuuksien lisäksi oli lähes mahdotonta saada yhtään kirjaa luettavakseen. Ja jos niin kävi, se täytyy lukea hosuen. Ympärillä jatkuva riitely, tappelu, väkivalta ja vakoilu. Mahdollisuus olla hetkiäkään yksin, edes sekuntia, 4 vuoden ajan. En edes yritä kertoa sinulle, millaisen muutoksen sieluni, uskoni, mieleni ja järkeni koki noiden 4 vuoden aikana. Näin Dostojevski jatkaa kirjeessään myöhemmin. Älä unohda minua, auta minua. Tarvitsen kirjoja ja rahaa. Kristuksen tähden lähetät hänen minulle. Omsk on kauhea loukko. Täällä kasvaa tuskin yhtään puuta. Kesällä hyökkämyrskyjä, talvella lumimyrskyjä. Paikka on saastainen ja lähes kokonaan sotilaiden asuttama. Jos en olisi tavannut täällä yhtään oikeaa ihmistä, olisi joutunut täydellisesti hunningoon. Sitten Dostojevski luettelee kirjoja, joita hän halusi tämän leirille lähettämään. Lähinnä historiaa käsitteleviä ja kirkkoisia kirjoituksia. Mukana myös Korania, Kantin jäljen kritiikki sekä Hegelin filosofian historia. Näistä riippuu koko tulevaisuus. Dostojevski jatkaa. Ihmiset ovat kaikkialla vain ihmisiä. Jopa niiden ryöstömurhaajien joukossa, joita opin tuntemaan noiden 4 vuoden aikana. Heidän joukossaan oli, uskon minua, syviä, voimakkaita, kauniita luonteita. Ja usein iloitsin suunnattomasti löydettyäni karun kuoren alta puhdasta kultaa. Opetin eräälle nuorelle kirkkisille Venäjälle. Hänet oli lähetetty Siperiaan tuomittuna ryöstömurhasta. Kuinka kiitollinen hän olikaan minulle. Edes toinen vanki itki, kun hyvästäni hänet.
olin joskus antanut hänelle vähän rahaa, hyvin vähän, mutta hänen kiitollisuutensa oli rajatonta. Minä taas, minun käytökseni, suhteessa muihin vankeihin oli paljon huonompaa. Olin pahantuulinen ja kärsimätön. He sietivät kaiken mukisematta ja ajattelivat sen johtuvan henkisestä ahdingosta. Apropos, minkälaisia luonteita ja tyyppejä olenkaan oppinut tuntemaan vankilassa. Elin heidän elämäänsä ja luulen tuntevani heidät melko hyvin. En tosiaan viettänyt aikaani turhaan vankilassa. Olen oppinut tuntemaan Venäjän kansan tavalla, jonka vain harva tuntee. Olen hieman turhamainen tämän asian suhteen. Toivon, että tuollainen turhamaisuus on anteeksi annettavaa. Tämä kirje, kuten monet muutkaan, eivät saaneet koskaan vastausta. Koko aikanaan vankilassa Dostojevski ei saanut uutisia perheestään, eikä ainuttakaan kirjoittaa. Dostojevski todellakin oli hieman ylpeä tästä vankilakokemuksestaan ja tiedämme, että hän ei tullut niin hyvin toimeen kaikkien muiden kirjailijoiden kanssa. Ja tässä oli yksi syy, että sanoi, että minä tunnen Venäjän kansan paremmin kuin te. Minä olen nähnyt kaiken. Ja kun Sirpa puhui tässä äsken rangaistuksen katsomisesta, niin Dostojevski hän katsoi loppuun. Kun hänet oli valtteloitettu, hän halusi nähdä teloituksen. Ja hän meni katsomaan sitä, en muista oliko se samainen aukio, mutta hän muistaakseni katsoi hirttotuomion. Ja hänen vaimonsa kirjoitti myöhemmin, että Dostojevski meni, että Fjodor meni täysin sekaisin, että viikon verran hän tärisi huoneessaan. Mutta sitten hänen, nyt Pekka auta, kuka oli hänen pahin kiistokumppaninsa? Turgenev. Hän halveksi Turgenevia, koska hänellä oli mahdollisuus nähdä giljotiinin teloitus Ranskassa. Mutta Turgenev ei katsonut loppuun asti, vaan Dostojevski kirjoitti, että miten säällittävää, ei pystynyt katsomaan ihmisyyttä loppuun asti. Aika ankalaa. Maaliskuun 27. päivä 1854 Dostojevski kirjataan Siperian 7. jalkaväkikomppaniaan Semipalatinskissa. Siinä on Semipalatinski, jota kutsuttiin siihen aikaan saatanan hiekkakuopaksi sotilaiden toimesta. Dostojevski kirjoittaa taas veljelleen, älä lähetä sanomalehtiä. Lähetä kirkkoisia ja niin paljon antiikin klassikoita kuin mahdollista. Herodotusta, Tacitusta, Flaviusta, Plutarkiusta, Diodorusta ja sitten Koraania ja Saksan sanakirjaa. Olen kiitollinen jokaisesta pienestäkin asiasta, joka voit tehdä. Ymmärrätkin, kuinka hirvittävästi kaipaan älyllistä ruokaa. Dostojevski saa luvan komentajaltaan asua yksin, silloin kun vanginrangaistus jatkuu sitä tällaisena sotilaspalveluksena täällä Semipalatinskissa. Hän muuttaa yhden huoneen asuntoon, joka Dostojevskin mukaan oli täynnä torakoita. Ja siihen perheeseen kuului mies, vaimo ja heidän 16-vuotias tyttärensä, joita tytärtänä tämä perhe sitten käytti prostituoituna. He saivat rahaa, Dostojevski yritti raivotella tätä perhettä luopumaan tästä tavasta, että he eivät tytärtään sotilaan. Myöhemmin Dostojevski kirjoittaa, miten hänen elämänsä liittyy vain hänen velvollisuuksensa armeijassa. Ei ulkoisia tapahtumia, ei häiriöitä. Mutta kaikkea sitä, mitä tapahtuu sielussani ja sydämessäni, kaikkea sitä, mikä on puhjennut eloon tai leikattu pois ja heitetty sivuun akanoiden sekaan, en voi kertoa ja kirjoittaa paperinpalaselle. Ja myöhemmin vankila tuhosi ja samalla loi monta asiaa minussa. Näen vankilavuoteni ajanjaksona, jolloin minut lukittiin arkkuun ja haudattiin elävältä. Miten hirvittäviä vuosia. En voi ystäväni kertoa, miten hirvittäviä. Tavatonta kärsimystä ilman loppua tunnista ja minuutista toiseen. Siinä on hänen veljensä Mihail, jolle Dostojevski kirjoittaa. 1254 Dostojevski tapaa paroni Aleksander Wrangelin,
joka ihaili hänen kirjojaan ja joka oli ollut myös paikalla täällä Dostojevskin valetteloituksessa ja nähnyt kaiken. He molemmat vuokrasivat talon, pienen talon Semipalatinskin ulkopuolelta. Ja tähän aikaan sitten Dostojevski alkaa saada vähän töitä myös niin kuin armeija uransa ulkopuolelta. Hän ryhtyy kotiopettajaksi ja ryhtyy opettamaan paikallisten perheiden lapsia. Dostojevski opetti lapsia ja tutustui tätä kautta yläluokkaan. Ja luutnantti Pelikhovin perheen luona hän tapaa tulevan vaimonsa Maria Isajevan. Maria Isajevan mies oli armeijasta erotettu upseeri ja kova juoppa. Ja heillä oli myös 7-vuotias poika Pasha. Marian mies kuolee ja Dostojevski muuttaa tämän kanssa Barnaulin kaupunkiin saatuaan avioliittoluvan. Ja 1856 Dostojevski lähettää Wrangelin kautta kirjeen kenraali Eduard Todtlevenille pyytäen anteeksi toimintaansa utopistisessa liikkeessä. Ja hänelle palautetaan oikeus julkaista kirjoja, itse asiassa samassa kirjassa myös tämä avioliittolupaus. Wrangel kirjoittaa Dostojevskin vaimosta Maria Isajevasta, että hän oli kaunis, hoikka, vaaleaverikkö, mutta että hän tunnisti jo sen, että hän oli sairas. Ja hänellä oli tuberkuloosi ja ne merkit olivat kai sitten hyvin helposti luettavissa. Semipalatinskissa Dostojevski avioituu Maria Dmitrieva Isajevan kanssa 7. helmikuuta 1857. Dostojevski kirjoittaa myöhemmin, että he eivät olleet onnellisia ja että Maria oli täynnä sairaan naisen oikeutta. He elivät enimmäkseen erillään. 1859 Dostojevski vapautetaan armeijasta heikentyneen terveydentilan takia ja hän saa luvan palata Venäjälle. Ensin Berliiniin, missä hän tapaa veljensä ensimmäisen kerran 10 vuoteen. Ja sieltä Dostojevski vihdoin matkustaa Pietariin. Maria kuolee tuberkuloosiin Moskovassa, jossa Dostojevski viettää hänen vuotensa äärellä kokonaisen vuoden. Dostojevski kirjoittaa, että hän kaikesta huolimatta rakasti syvästi Mariaa ja tämä häntä. Mitä onnettomimpia olimme, sitä läheisemmäksi tulimme. Hautajaisten jälkeen Dostojevski matkustaa Pietaria, jossa hänen veljensä kuolee 3 kuukauden kuluttua. Dostojevski kirjoitti Pietarista vankileiriltä myöskin näin. Jumala lähettää minulle joskus hetkiä, jolloin olen täysin rauhallinen. Niinä hetkinä minä tunnen, että minä rakastan ja että minua rakastetaan. Tällaisena hetkenä loin oman uskon tunnustukseni, joka sisältää kaiken, mikä minulle on selvää ja pyhä. Tämä uskon tunnustus on hyvin yksinkertainen ja tässä se on. Uskon, ettei ole mitään kauniimpaa, ei syvällisempää, miellyttävämpää, ei mitään järjellisempää, ei mitään täydellisempää kuin Kristus. Rakkauteni sanoo minulle, että ei edes voisi olla, ja vielä enemmän. Vaikka joku todistaisi minulle, että Kristus on totuuden ulkopuolella, ja se olisi totta, minä mieluummin haluaisin jäädä Kristuksen kanssa kuin totuuden kanssa. Kiitoksia. Kiitoksia, Hannu-Pekka. Kuvetko Sirpakin tänne, niin etenemme sillä lailla, että teillä on molemmat piirivin aikataulut, että meillä on runsaasti aikaa kysymyksille. Mä otan tuolta tuon mikrofonin ja tulen sitten aina halukkaan kysymykseen sitten ja tuoksi. Ja meidän avustajat on tässä valmiita vastaamaan teidän kysymyksiin. Testaa vielä. Mä unohdin painaa nappeja tuossa välissä, kun tulee noin paljon. Tässä on kuva, jossa on harvinainen kumalla näytö, jossa Dostojevski on putkassa. Hän on Heinätorin putkassa ystäviensä kanssa. Kukaan ei tiedä miksi. Heinätorilla joutuu. Se on paikka. Niin, tämä mikrofoni toimii sitten. Alkaa esittää kysymyksiä, mä koitan täältä nähdä ja tuoda.
toki myöskin mahdollista esittää. Mulla on oikeastaan molemmille tämmönen vähän niin kuin henkilökohtainen lämmittelykysymys, vaikka ettehän te mitään lämmittelyä enää tarvii, mutta kertoisitteko vielä omasta suhteestanne venäläiseen kirjallisuuteen, että mistä se lähti? Mikä on ensimmäinen? Niin, no, mistä se lähti, missä oli alku? Tämä ehkä molemmille. Niin, suuri kysymys. Voi mun ensimmäinen venäläinen kirjani on varmaan semmoinen ihan hassu. Se oli siltä ajalta, kun oli avaruusoptimismia, se oli semmoisesta laikantapaisesta koirasta kertova kuvakirja. Ja se alkoi silloin 60-luvulla se suhteen siitä. Mutta sitten luulen, että ensimmäinen on ollut kyllä Tolstoi. Muistaakseni se alkoi niin päin Anna Karenina ja sitten Rikos ja rangaistus ja sitten Gogolin Kuolleet sielut, että olin niin tietämätön nuorena, että mulla oli se bussi lukemisena ja mä olin kirjan nimen perusteella päätellyt, että se on varmasti tavattoman surullinen kirja ja sitten mä yllätin itseni rämähtämällä hirvittävän naurun yhtäkkiä jollekin Nostrevin jutulle tai jollekin sellaiselle bussissa keskellä ihmisiä ja se oli jotenkin todella sopiva ja kuvaava sille kokemukselle ja se on ehkä sitten, ja sitten Ilf ja Petrov myös, että nämä kaikki tuli yhtäkkiä nuoruudessa hyvin voimakkaasti. Ilf ja Petrovin hullu, satiirinen ja anarkistinen maailma sitten myöskin näiden klassikoiden päälle vielä. Mulla oli Konstantin Paustovskin Kertomus taiteilijoista. Oli semmoinen, joka... Kertomus taiteilijoista. Joo, tämmöinen pieni esseekirja. Kertomus elämästä sitten vielä jalkalta lopullisesti. Kertomus taiteilijoista mä lainasin sen mun alakerran naapurin tädiltä, joka löysi mun käteen ja sanoi, että luoppa poika tuo. Se on hyvä kirja. Se todella oli loistava kirja. Siinä Paustovski kirjoittaa siis taiteilijoita, Levitaanista esimerkiksi, Suvorovista. Ja se jotenkin avasi kokonaan semmoisen, niin ehkä jopa semmoisen, niin sisäisen niin kuin aistimaailman, että miten kirjallisuuden avulla voi herättää ihmisen aistit, myös niin kuin maku- ja hajuaistit. Näin tämä Paustovski todella teki. Tuohon vielä on kyllä lisättävä, että sitten itse asiassa mä luin aika paljon siitä sarjasta, jota ilmestyi 70-luvulla neuvostokirjallisuutta, ja siellähän oli sellaisia hiljaisia tekstejä, että ne ei suinkaan kaikki ollut kauheat paatostörinää, vaan todella... Ja sitten paljon Genghis Aitmatovia, joka jostain syystä puhutteli mua ihan hirveästi, ihan Jamilia ja sitten nämä kaikenlaiset ihmeiset Tsuktsi-jutut ja muut, että siinä oli jotain tavattoman puhuttelevaa, ja nythän Penin matka Bishkekiin, siihen sisältyi sitten Marian Varku, joka on täällä paikalla peniläisistä, niin tietää, että siellä käytiin myös Aitmatovin haudalla. Siis mä voin tuohon lisätä, että siis 70-luvulla, jolloin itse aloin kirjoittaa venäläisestä kirjallisuudesta myöskin opettaa, niin Aitmatov oli ylivoimainen opiskelijoiden suosittu, joka suosikin, joka toinen halusi kirjoittaa hänestä gradua. Nykyinen opiskelija kysyi, että kuka se on. Joo. Lisää kysymyksiä. Ei tarvitse olla tiukasti Dostojevskista. No, voitaisiin jo aloitettiin, olkaa hyvä. Joo. Sirkka Tolnen, olisin halunnut kysyä Hannu-Pekka Björkmanin tämmöistä jo mainitusta kansallisteatterin Dostojevskin idiootinäytelmästä, että Ruhtinas Myskiniähän on rinnastettu, verrattu myöskin Kristushahmoon, että minkälaisia ajatuksia tämä herätti tätä roolia. Joo, hänet nähdään usein Kristushahmona ja toki vertaus on hyvä. Ja usein hänet on myös fyysisesti esitetty hyvin tämmöisenä hoikkana, tummana. Mutta sitten on myös toinen perinne ja se on tämä Kristuksen tähden houkka perinne, Kristuksen tähden houkkuus. Ja se lähtökohta itsellä oli se, enemmänkin se houkka. Ja se, että houkan suhde, niin kuin, mä en tiedä, kaikki ehkä tietää, että pitää Kristuksen tähden houkata. Meneekö se juurontiviirassa?
siis nakutus. Joo. Eli he olivat siis ihmisiä, jotka tekeytyivät hulluiksi Kristuksen tähden ja kulkivat kahleet rautahattu päässä ja kahleet kaulan ympärillä paljon jaloin lumessa ja kertoivat totuuksia uskovista ja kirkosta, ja he käyttäytyvät anarkistisesti myös kirkon sisällä, eli saattoivat sammuttaa kynttilöitä ja haukkoa pappeja ja keskipalvelukseen ja tehdä tällaisia. Ja nyt sitten Ruhtinas myöskin tämmöisen Haukan suhde yhteiskunta on aina monologinen. Eli häntä ei mielellään, häntä kuullaan, mutta mieluummin hänelle ei vastata. Myskinillä on vähän sama ongelma, että kun hän puhuu, niin sen jälkeen kenenkään on vaikea sanoa mitään. Hän vetää sen hapet kertomuksillaan. Että kun häntä pyydetään kertomaan viihdyttävä juttu, niin hän kertoo tarinan kuolemaan telotuksesta. Ja sitten siinä loppujuhlissa vielä, kun hän alkaa puhua, niin sitten kaikki koko juhlat menee sillä lailla. Että tämmöinen vertauskohtalo, niin kuin tämmöinen vertailu, yhteys on löydettävä näihin Kristuksen tähden Haukkiin. Tästä on kyllä eriäviäkin mielipiteitä tästä perinteessä ja kirjallisten tutkimuksissa, että ei välttämättä kaikkien mielestä liity ollenkaan yhteen. Vaikka se on ihan tosta joskin intentio tehdä tämmöinen Kristushahmo, mutta siitä nyt sitten tulee paljon muuta ja sille vastakkaista kerrotaan tutkimus ja erilaisten ihmiset kokemukset nähneet monella tavalla. Dostojevski oli hyvin pettynyt siis tähän omaan, nopeasti sanon tämän tähän idioottiin, eli hän sanoi, että yritin kuvata mahdollisimman hyvän ihmisen ja epäonnistuin 90%. Tuosta idioottin esittämistä kysyttiin, niin en malta ota minäkään kysymään. Kun näin aikanaan sen idiootin, kun se alkaa sillä, jossa myskininä hypit niin, että varmasti itsekin hengästyt ja katsomatkin alkaa olla täysin hengästynyt sitten semmoista jatkuvaa hyppelyä, josta se rooli sitten lähti kasvamaan ainakin aluksi, mutta kyllä siitä sitten monenlaisia ideoita syntyy. Voisiko siitä jotenkin sanoa, että viisi perustuu, että se alkoi nimenomaan sellaisella romaanissa missään. Miskin ei hyvin. Se oli ohtaisen käsky. Se oli saada mut lämpöiseksi ja hikiseksi. Niin lähtee sisään. Mähän sehän poltti myös tupakkoa. Myskin kyllä tupakkoa. Siinä tuli tupakoitua. Dostojevskin hahmot on aina siitä tietysti vaikeita esittää, haastavia. Että heistä on niin paljon jo mielikuvia päässä ja sisällä, ja sitten mutta sitten siinä on se hyvä puoli, on se, että ne vie aina suoraan ytimeen. Että niin kuin näyttelijänä joutuu kysymään itseltä aina sen niin kuin isoimman kysymyksen, mihin minä uskon. Sama mitä Dostojevski kysyi, mihin sinä uskot. Tämän on jossain Turgenjevin syntymäpäivillä, kun muut häntä ylisti, niin hän marssi yleisön eteen, otti Turgenjevia napista kiinni ja sanoi niin, mutta mihin sinä uskot. Sitähän kysyy lukijoitakin. Siinä on tuo. Tuli esille sellainen asia, että Dostojevski tietysti pyysi vankeudessa muun muassa Korania. Minkä takia hän oli Koranista kiinnostunut ja näkyykö jollakin tavalla hänen tuotannossaan tämä kiinnostus? Se on mielenkiintoista, koska hän tutustui siellä muslimeihin siellä vankeudessa ja hän puhui esimerkiksi erittäin lempeästi ja rakastavasti. Eiköhän hän ollut muslimi nimenomaan yksi näistä veljeksistä, jota hän opetti kirjoittamaan venäjäksi, jota hän rakasti syvästi, selvästi. Siinä se kohtaus tuossa, tai sehän on siis muslimia kuolleista talosta, eli se on periaatteessa tämä etäännytetty laatikkoleikki, mutta silti voimme ajatella, että se on Dostojevskin omaa kuvausta, niin se rakkauden ja hellyyden määrä, jota hän tuntee tätä nuorta poikaa kohtaan, joka on äärimmäisen kiitollinen hänelle siitä, että on saanut oppia kirjoittamaan ja lukemaan venäjää, niin esimerkiksi tämä tulisi mieleen tässä, että miksi häntä kiinnostaa. Siellä vankeudessa hän kohtasi todennäköisesti muutoinkin näitä eri heimoisia, joilla uskontona oli islam. Kyllä, juuri näin. Ja sitten hänhän ei, nämä kirjat ei koskaan saavuttanut ketään, että sitten hän uudestaan pyytää tämä kirja, mitä siteerasin, Semipalatinskista.
Semipalatinskissa oli vain yksi ortodoksinen kirkko ja 8 moskeijaa. Eli hän oli siis todella vahvasti asuin kunnin Islamin ympäröillä. Liisa Bykling, kysyisin tästä Tšehovista ja Sahalinin saaresta tarkemmin, siis Sahalinin kokemuksista, koska siitä, että Tšehovin matkan isäntään tutkimuksen jälkeen näki Venäjän toisin tavoin ja ne vaikutukset tuntuu hänen myöhemmässä tuotannossaan. Tuntuuko ne teidän mielestä? Kyllähän sen näkee, että siinä on, tietenkin hän ei sen siihen matkaan valmistautuessaan eikä sen aikana kirjoittanut juurikaan fiktiota, että se oli myöskin tällainen aukkokohta siinä, miten hän tuotti sitä tekstiä, ja sitten hänellä syntyi matkalta palattua ensin fiktiivisiä tekstejä ja sitten tosiaankin tuskalla ja vaivalla tämä teos, jonka hän koki, että se on niin toisenlaista kirjoittaa tietotekstiä, koska jokainen sana pitää punnita eri tavalla ja ne faktat täytyy verifioida. Ja sitten kun hän sai tehtyä sen teoksen, hän kuvaa siinä Suvorinille jälleen kerran, että hänen oli tavattoman vaikea kirjoittaa siihen asti, kunnes hän hyväksyi sen tosiseikka, että sielläkin oli pahoja ihmisiä ja sikoja ja kaikenlaista korruptiota. Ja sen jälkeen, kun hän hyväksyi sen, eikä yrittänytkään mitenkään pateettisesti kirjoittaa, hän sai aikaan tuon teoksen, joka tosiaankin vaikutti myöskin ihan valtiolliseen keskusteluun, lainsäädäntöön, pakkotyövankien asemaan, mutta varmasti myös siihen, millaisia ihmisiä hän kirjoitti sen jälkeen, koska suuret näytelmät hän tulivat sitten sen jälkeen. Ja jos ajatellaan mulle kaikkein ehkä rakkainta hahmoa venäläisessä kirjallisuudessa, eli tohtori Astrovia, joka on maailman puolivillaisin mies, joka kuitenkin jollain tapaa on ihan täynnä niitä aatteita ja ihanteita, maalaislääkäri, joka juopottelee, joka ihan selvästi tietää, että Sonja rakastaa häntä, mutta koska häntä nyt ei huvita enää edes heittäytyä täysin rakkauteen, niin hän antaa senkin valua käsistä, niin se ihmiskuva ihan selkeästi muuttuu toiseksi, ja hän ei sitten enää myöskään kovin humoristisesti kyllä kirjoita, vaan se huumorikin on täynnä sitä tragedian syvyyttä. Ja kyllä näin sen näkisin, että Sahalin muutti, vaikka aina sanotaan, että Tšehov on niin kylmä ja analyyttinen, niin kyllähän se syvyys kumpuaa juuri siitä, mitä hän siellä näki. Tuosta, jos se kirjoittaa aika negatiivisesti juutalaisista, niin se on aina sellaisia hyvin kielteisiä tekstejä, että mikä teidän käsitys, että missä oliko ja missä määrin Dostojevskin olisi ollut antisemitismi? Suuri kannanotto kyllä siis juutalaisen perheen elämisen puolesta sympaattisessa valossa. Ehkä se nyt on voimakas todistuskappale tässä. Mitä taas tulee sitten Dostojevskin
antisemitismiin, niin kyllähän monet hänen ei-kaunokirjalliset tekstinsä ovat nostavat tukkaan pystyyn, mutta tähän minä vastaisin teille kaikille sillä lailla, että meillä on ensi kerralla Kristiina Rutschikin esitys, pitäisikö juutalaisen lukea tästä, jos ei Kyllä, mutta sen voi sanoa kyllä, että tosiaankin sivistyneistöllä 1800-luvulla oli kovinkin yleinen tapa. Esimerkiksi kun itse käänsin aikoinaan Albert Edelfeltin kirjeitä äidille, niin hän vielä silloin varhaisemmissa vaiheissaan kirjoittaa todella nykyajan näkökulmasta katsoen todella rumasti ja antisemitistisesti juutalaisista ja kuvaa muun muassa Vilnan juutalaisyhteisöä todella sillä tavalla rumin sanakääntein, mutta hänelle Dreyfus-juttu oli täysin ratkaiseva. Hän oli Ranskassa ja Dreyfusin oikeudenkäynti ja se koko keissi avasi hänen silmänsä ja hänestä tuli juutalaisten asian puolustaja, jos niin voi sanoa, että hän ikään kuin käsitti sen oman virheellisen näkökantansa, että tällainenkin on kuitenkin älymystöllä ja taiteilijoilla mahdollista, että oman virheellisen näkökantansa voi muuttaa ja voi käsittää, voi avautua. Ja juuri Euroopassa, Ranskassa se oli mahdollista esimerkiksi. No, mulla ehkä jos vielä aiheessa hetken pysyä, niin on nimenomaan Faustovskin kuvaussarjassa kertomus elämästä. Hän törmää pogromeihin, jotka leimahtaa pienessä kaupungissa Venäjällä. Hän antaa hyvin voimakkaan kuvauksen siitä, miten juutalaisten talojen erään kadun varrella oli kaikki pimennetty. Jokainen ikkuna oli pimeä. Oli sysi pimeää juutalaisten kaupunginosassa. Ja yhtäkkiä joku alkaa kirkua jossain asunnossa. Ja se huuto leviää niin, että jokaisessa asunnossa ruvetaan kirkumaan, kunnes koko katu huutaa pimeässä kaupungissa. Tämä on Faustovskin niin tämmöinen oma valtava kokemus, miten pelko leviää ilman, että mitään tapahtuu, vain se niin kauhu siitä, että pogromit ovat alkaneet. Kyllä, tietysti tämä juutalaiskysymys on aivan oma teemansa venäläisessä kirjallisuudessa, niin kuin tietysti Venäjällä niittenkin ollut ja on. Vähemmän tunnettu Solzhenitsyn viimeiseksi jäänyt kaunokirjallinen teos, semmoinen monoton löhkäläisen Miestille 200 vuotta yhdessä, joka käsittelee tätä juutalaiskysymystä. Ei kovin kaunistuneesti, se ei kuulu suunsa itse parhaaseen tuotantoon, ei alkuunkaan. Mutta kertoo nyt esimerkiksi senkin, että hänkin ihan vanhoilla päivillään viimeisinä vuosinaan halusi tähän aiheeseen tarttua. Joo, mutta kysymyksiä, kommentteja. Vielä se, että viittasin ensi kertaa, ei ollut mikään lopetus. Mutta oli vähän syy tulla jälleen paikalle, mutta olkaa hyvä. Jos kaikki tyytyväisiä jo. Jos vielä hetken mietitte nyt, kun tästä joskin Raamattu oli tuossa niin kiinnostavasti esillä tuossa äskeisessä esityksessä, niin semmoinen kertomus siitä, miten nämä asiat aikakausien myötä Venäjälläkin ovat vaihdelleet. Kyseinen Raamattuhan on tietysti kirjallisuusarkistossa säilössä ja sitä neuvostokautena ei juuri päästy katsomaan. Tästä tietysti kootut teoksethan alkoivat ilmestyä vuonna 1971, eli syvimmällä pysähtyneisyyden kaudella, mikä oli silloin aika tärkeä tapahtuma. Siis 30 osaiset kootut teokset, jotka siis 70-luvulla sitten ilmestyivät, ja olivat sen aikakauteen nähden erittäin hyvin kommentoidut. Toki niissä tiettyjä puutteita ja painotuksia semmoisia on ollut, jotka oli silloin pakko tehdä, mutta kuitenkin hyvin käypää tavaraa, ja se koettiin jotenkin hirveän tärkeänä ne ilmestyminen. Mutta toi Raamattu, tällainen norjalainen kollegani Oslon yliopistosta venäläisen kirjallisuuden professori nyt jo edesmennyt on kirjoittanut oikein hyvän biografian Dostojevskista, se on englanniksikin ilmestynyt. Ja
Hän Rostovskia tutki paljon, mutta hänellä oli sitten se, mistä hän tuli Venäjällä kuuluisaksi, oli se, että kun 80-luvun taitteessa kiisteltiin siitä, oliko Solhov kirjoittanut itse Hiljaa-Virtaadon romaanin vai oliko se plagiaatti, tai käytettiinkö siinä toisten tämmöisten kastakkakirjailijoiden tekstiä, tämä koettiin nimenomaan läntisenä provokaationa Neuvostoliitossa, että tämmöistä mennään väittämään silloin. Toisaalta sitten Solzhenitsyn oli sitä mieltä, että tämä Kietzow silloin 80-luvun taitteessa pani vauhtiin semmoisen projektin omassa yliopistossa, jossa silloin tietokoneiden avulla vertaamalla tyylillisesti niitä tuntemattomia kirjailijoita, joita Solovin vaihtettiin plagioineen ja Solovin omaa tekstiä, ja päätyy lähinnä nyt tämmöisellä lingvistisellä analyysillä siihen, että kyllä se Solov sen itse kirjoitti. Ja sen jälkeen hänelle aukenivat Neuvostoliitossa kaikki portit ja ovet, ja hän pääsi katsomaan myöskin sitä Dostojevskin Raamattua, joka oli no sitten sitä on kommentoitu ja sitten kirjoitettu vaikka kuinka, mutta näin oli silloin. Semmoinen kysymys, kun mä oon itse vasta pari vuotta sitten lukenut, jos puhutaan tästä niin kuin Siberian kirjallisuudesta, niin Holman kertomuksia, kuinka tuttu kirja se on yleensä? Sanomus kirjailija, joo, suomeksi on käännetty. Hyvin vaikeasti saatava kirja, se metsästi sitä varmaan 2 vuotta alipäriä. Pieni kustantamo, Orient Express kustantamo. Joo. Salamovin tämä sama Kolman kertomuksiin perustuva TV-sarja oli mielestäni hieno, siis se, mikä oli venäläisten tekemä. Äskettäin esitettiin tämä muutama vuosi sitten teemalla tavattoman monta hienoa. Siinä oli Dostojevskin elämästä, oli upea sarja ja myös näin Salamovin Kolman kertomuksista. Ja muistan, että sellaisia olisi kyllä hauska nähdä lisääkin. Käsittääkseni se varmaan Salamovin Kolman kertomuksia on vain pieni osa siitä koko. Joo, se on se valtava tuotanto. Ei mikään valtava tuotanto, mutta kuitenkin toki paljon. Ne on opettu sitä mieltä, että ne on niitä kaikkein kurjimpia vankileirin kuvauksia, paljon vielä raaempia, kovempia kuin Solzhenitsyn. Mutta oli raaemmat ja kovemmat ajatkin. Joo. Olisiko vielä? Tuo äskeinen kuva, että miten siellä putkassa oli tuollaiset kaikki viiniläistyyliset kalusteet ja pojilla polsterit oli ja kaikkea. Että kuva-analyysi kyllä nyt panee kysymään, että mistä on tuo kuva oli. Olikohan se putka Heinätorilla? Siellä oli aika sheslonta tunnelma. Me näytän sen vierestä. Toi nyt putka, ei minun mielestä. On aika väliä putka kyllä. Kattokaa tuolla tuollaiset viiniläiset tyyliset kahvilatuolit tuolla reunassa. Pojilla on ihan mukavat siellä. Mistä ne olen? Niin, Heinätori. Ja mitä te valokuvat? Samaa porukkaa. Putkan käännös. No, tämä kuva on kyllä ihan todellinen ja se on se Naaja torin jostakin vankilasta tai putkasta. Ja syy siihen oli se, että Dostojevski oli kirjoittanut kirjailijan päiväkirjan tai jonnekin. Hän oli siteerannut joku Torin tai ehkä joku Ruhtinaan lausuma. Ja hän oli tehnyt sen kysymättä. Ja sen johdosta hän sai vuorokauden vankila. Ja tässä oli ainoastaan vuorokaus, Anna Gregorin, mä kävin kyllä katsomasta miestään ja toi ruoka ja niin edespäin. Mutta se oli ilmeisesti aika tällainen kevyt kokemus. Kevyt mutka. Siitä ei syntynyt kokonaista romaania. Tietysti jos mennään, siis Venäjän sana mutka. Ei siis meidän putka tulee sieltä, mutta siinä on alun perin hiukan toinen merkitys, se on semmoinen nökki. Niin. Ahmaantolla vaan kello meillä on putka. Olisiko vielä? No jollei enää, niin kiitokset. Ja Torsti Lehtisen alustus, jolla on komea
otsikko kirottu ja siunattu.